Havainnollistetaan Pitch Trips for Schools-ohjelmaa oppilaan näkökulmasta. Ensin oppilas syöttää luokkansa koodin, valitsee itsensä luokan listasta ja syöttää salasanat. Tämän jälkeen valitaan minun sarjakuvat, tee sarjakuva. Sarjakuvan pohja on useita erilaisia. Taustan voi valita valmiista taustoista, tai oppilas voi ladata oman kuvan taustaksi. Hahmoja voi lisäillä oman mielen mukaan. Hahmoilla on useita ilmeitä ja eleitä, sekä niitä voi käännellä. Tekstikuplia on erilaisia. Aikaisempia kuvia voi myös kopioida seuraaviin. Lisäksi oppilas voi lisätä oman hahmonsa sarjakuvansa. Lopuksi oppilas valitsee sarjakuvalleen otsikon ja painaa tallenna painiketta. Nyt valmiin sarjakuvan voi jakaa omalle luokalle.